Lapsen hyvinvoinnin arviointi. Hyvinvointi on monimuotoinen ja kompleksinen kokonaisuus. Jo varhaiskasvatuslain mukaan varhaiskasvatuksen tehtävänä on edistää jokaisen lapsen iän ja kehityksen mukaista kokonaisvaltaista kasvua, kehitystä, terveyttä ja hyvinvointia. YK:n lapsen oikeuksien sopimuksessa korostuu lapsen oikeus hyvinvointiin. Hyvät itsesäätelytaidot auttavat lasta ohjaamaan omaa hyvinvointiaan. Pedagoginen ohjaus antaa lasten hyvinvoinnille tärkeitä virikkeitä. Lapsen hyvinvointiin kuuluu myös toimiva yhteistyö yhdessä huoltajien, kasvattajien ja lapsen välillä. Lapsen hyvinvointiin kytkeytyy koko varhaiskasvatuksen johtamisjärjestelmä hierarkioineen. Lapsen hyvinvointiin liittyy lapsiryhmien kokoa, varhaiskasvatuksen resurssit, niiden rakenne. Hyvinvoivan lapsen eri elämisen piirit voivat rikastaa toisiaan, silti kadottamatta lapsen elämän kokonaisuutta. Lapsen päivä on kokonaisuus, eikä hyvinvointi ole vain tietyn hetken ominaisuus. Ennen kaikkea se jatkuu kestävästi. Lapsen hyvinvointi liittyy lapsen arkeen, siihen miten hyvin lapsi voi omassa elämänpiirissään. Koska lapsen hyvinvointi on lopulta erittäin laaja kokonaisuus, kattaen kaiken kansainvälisistä sopimuksista henkilökohtaisen elämäntilanteeseen, herää kysymys, miten voimme lainkaan arvioida lasten hyvinvointia? Miten saamme otteen koko elämää, ympäristöä ja kulttuuria koskevasta laajasta ilmiöstä? Varhaiskasvatuksen arjessa on vaikea nähdä kaikkia lankoja, jotka organisaatiossa liittyvät hyvinvointiin. Laajojen hierarkisten rakenteiden käsittely on tärkeää lapsen hyvinvoinnin kannalta, mutta on vaikea valjastaa näitä arjen varhaiskasvatuksen parantamiseen. Sen takia lapsen hyvinvointi on palautettava lapsen välittömään kokemusmaailmaan. Lapsen oma hyvinvointi tulee olla keskiössä. Sen jälkeen voidaan tehdä johtopäätöksiä laajemmista rakenteellisista tekijöistä. Lapsen hyvinvointia voi arvioida monella tavalla. Kyselyillä, haastatteluilla, havainnoimalla tai vaikkapa kortisolimittauksilla. Käytän tässä esimerkkinä kehittävän palautteen havainnointia, jossa hyvinvoinnin kulmakiviä on 4. Nämä 4 perustaa ovat lapsen sitoutuneisuus, liikkuminen, emootiot ja lapsen sosiaalinen orientaatio. 5. tekijä on aikuisen toiminta, sillä se auttaa suuntaamaan aikuisen toimintaa lapsen hyvinvointia edistävällä tavalla. Ensimmäinen kulmakivi on lapsen toimintaan sitoutuneisuus, joka kuvaa lapsen oppimisprosessin kehittymistä, luovuutta, energisyyttä ja syventymistä. Sitoutuneisuuden skaalan on kehittänyt Lavers jo viime vuosituhannella. Laversin skaalan ongelmana on, että havainnoija päättää, mihin lapsi on sitoutunut ja milloin. Kehittävän palautteen observoinnissa lapsen sitoutuneisuutta arvioidaan satunnaisesti päivän aikana, jolloin esiin pääsee lapsen oma orientaatio. Satojen tuhansien observointien perusteella tiedämme, että lapsen omaan orientaation esiin nostava satunnaisobservointi on hyvä tapa saada esiin lapsen oppiminen. Lapsen kokema toiminnan merkityksellisyys ja kyky kiinnittyä itselleen tärkeisiin asioihin. Varhaiskasvatuksen arjessa sitoutumista voi arvioida etsimällä lapselle tärkeitä asioita ja lapsen kykyä kehittää edelleen näitä itselleen tärkeitä asioita. Mikä lasta kiinnostaa? Mikä estää lasta syventymästä kiinnostustaan? Voit tutustua Laversin skaalaan helposti vaikkapa googlaamalla Lavers Involvement. Toinen hyvinvoinnin kulmakivi on lasten liikkuminen. Lasten fyysinen aktiivisuus on osoittautunut olevan monella tavalla kytköksissä fyysisen hyvinvoinnin ohella myös henkisen ja sosiaalisen hyvinvointiin. Eräs mittari lasten fyysisen aktiivisuuden arvioimiseen on CARS. Lisätietoa menetelmästä saat googlaamalla sanat CARS Physical Activity. Nimensä mukaisesti
KAAS mittaa fyysistä aktiivisuutta. Esimerkiksi suositusten mukaan lasten pitäisi olla kuormittavasti fyysisesti aktiivisia tunnin päivässä ja vähintään kevyesti fyysisesti aktiivisia 3 tuntia. Tämä mittari mittaa lapsen energiankulutusta, eikä siinä huomioida liikkumisen laatua. Onkin tärkeää, että lasten liikkuminen kytketään lapsen toiminnan kokonaisuuteen ja sosiaalisuuteen, jolloin liikkumiseen liittyvä hyvinvoinnin verkosto voi paljastua. 3. hyvinvoinnin kulmakivi on lasten emotiot. Ekmanin mukaan ihmisen universaalisesti samalla tavalla havainnoituja emootioita ovat pelko, viha, ilo, suru, inho ja hämmästys. Näitä emootioita voidaan siis luotettavasti lapsilla havainnoida. Kaikenlaiset emootiot ovat lapselle tarpeellisia. Niitä on vain opittava käsittämään ja ottamaan raaka-aineeksi rikkaaseen valojen ja varjojen sävyttämään hyvinvointiin. Melkein mitä tahansa voi olla lapsella liikaa, mutta onnellisuus on osoittautunut emootioksi, joka pomppaa pinnalle kuin ongenkoho, kun hyvinvointi on kohdallaan. Negatiivisetkin tunteet, kuten viha, ovat tarpeellisia, mutta lasta ei tule jättää näiden kanssa yksinään. Lapsen tunteet vaihtelevat, mutta havainnointi auttaa löytämään niiden kestävät pohjavirrat. Hyvinvoinnin perusta on lapsen kokemus itsen ja oman toiminnan merkityksellisyydestä itselle ja muille. Ekmanin emootioiden havainnointiin voi tutustua googlaamalla Ekman Emotions. 4. hyvinvoinnin kulmakivi on lasten sosiaaliset orientaatiot. Ne perustuvat Reunamon orientaatioteoriaan, jossa sosiaalisuus perustuu 2 jatkumoon, avoimuuteen ja vaikuttamiseen. 2 jatkumosta syntyy 4 orientaatiota, jotka ovat mukautuva, osallistuva, dominoiva ja vetäytyvä. Kaikki orientaatiot ovat lapselle tarpeellisia. Jokaisen ihmisen on joskus osattava mukautua, joskus on välttämättä osallistuttava yhdessä muiden kanssa, joskus on osattava viedä oma tahto läpi vaikka harmaan kiveen. Joskus on myös osattava vetäytyä itsekseen ilman kontaktia muihin. Sosiaalisista orientoista paljastuu lapsen tapa suhtautua maailmaan. Löytyvät ne tavat, joilla lapsi raivaa oman elämänsä polkua. Lasten sosiaalisten orientaatioiden havainnoista löytyy tietoa esimerkiksi googlaamalla Reunamo Orientation. Kun 4 edellä kuvatut hyvinvoinnin kulmakivet yhdistetään lapsen taitoihin, oppimisympäristöön ja johtamiseen, saadaan esiin laajempi hyvinvoinnin rakenne. On tärkeää aloittaa läheltä lapsen kehittyvästä hyvinvoinnista. Kestävään hyvinvointiin tarvitaan kuitenkin tukiverkkoja. Onnellisuus voi olla ohimenevä tunne, mutta yhdessä luotu merkityksellinen elämä on kestävä perusta hyvinvoinnilla. Aloita lapsen hyvinvoinnin havainnointi jo tänään.